Onhan tää sen näköinen tavara. Pikkasen on saanut siipeensä. Toivottavasti ei itse projektori ole siipeensä saanut, kun paketti on pikkusen kolhua saanut tuosta nurkasta. Kattoo, niin ihan selvästi siinä pientä kolhunpoikasta on. Aukaistaanpa paketti pois, niin nähdään mitä siellä on sisällä. Jos on kunnolla pakattu, niin mitään hätää, mutta sepä nähdään kohta. Onhan tämä hyvin pakattu ihan selvästi. Katsotaan minkä maan kielellä täältä löytyy käyttöohjeista. Käyttöohje. Suomen kielellä. Vautsi vau. Hieno homma, hieno homma. Onko vielä tuo kuvatekstikin suomen kielellä? Ihan selvää suomea siellä on. Katsotaan tuo kuvatekstikin vielä. Onko täällä... Joo, kyllä täällä on kuvan osat tai tuon laitteen osat nimetty ja suomenkieliset selitykset perässä. Mitä mikäkin tarkoittaa. Hieno homma, hieno homma. Heti plussaa jo jotakin ainakin. Katsotaan sitten kuinka iso laite tämä on. Hyvin oli pakattu. Samoisessa solumuovipaketissa, niin hyvin oli pakattu. Korokeruuvi tuossa. Kaapeli, audio ja kuva. Kaikki tulee samasta kaapelista. Ja virtajohto. Sitten on oikein tämä user manuaali, niin on englanninkielinen. User guide lukee siinä. Ja sitten tämä laite. Ei oo koolla pilattu kyllä. Katsotaanpa, kun jossain oli maininta, että olisi niinku huonolaatuista tuo niin esimerkiksi nuo ulkopuolet, että ei olisi kunnolla mukaan rakennetta, mutta kyllä tämä laite ainakin näyttäisi olevan ihan kunnolla rakennetta. Tuon näköinen laite noin. Katsotaan pohjasta. Noin. Sitten tuosta päältä tosiaan tuo. Kyllä tää ihan asiallisen näköinen näki ole. Tuossa on nuo hallintanäppäimet. Kummat päin ne nyt siinä on, onko ne oikein vai väärinpäin? Ne on justiin oikein päin tuo. Käynnistysnappain OK, eteen taakse. Eskia. Input. Joo, ja siellä on noita. Tuossa on tuo normaali VGA-liitin. Sitten täältä löytyy. Siinä on HDMI-liitin. Sitten siinä on outputtia.
Joo, 5 wattia lähtee USB-liittimestä ulos ja sitten USB-sisääntulo ja tuohon tulee tuo AV, audio, video ja tuosta saa sitten korvakuulokkeen kautta vielä erikseen äänet. Ja siinä on SD-korttipaikka. Eipä siinä sen kummempia liitäntöjä sitten olekaan. Tuolla on tietysti tuo virtapiuha tulee tuohon ja tuossa on sitten tuo projektori, jolla saa kuvaa tarkennettua. Katsotaanpa miten tuon saa. Miten tämä lähtee tästä pois? Joo, se on vaan. Onko se nyt sitten painamalla? Onko se on pelkästään painamalla siinä? Noin. Siinä on linssi. Ja tuossa on säädöt siihen. Noin näkyy liikkuvan tuo. Tää on varmaan tarkennusta sitten. No se selviää kun pannaan laite päälle. No, semmonen. Semmoinen laite siinä. Siinä on vielä kaukosäädinkin. Vähän pienenlainen on kaukosäädin, isompi saisi vähän olla, niin. Mutta kyllä siinä kaikki näkyy löytyvän. Hallintapainikkeet mitä tarvitaankin. Käynnistyspainike, ääni päällä ja äänen saa päälle ja pois. Menu, input. Sitten nuo kuvanhallintanappulat ja navigointinappula siinä. Esc, pick, zoom. Volume pienemmälle ja isommalle. Repeat, info ja turn. Siinäpä ne. Katsotaan, onko täällä sattuisi olemaan patterit sisällä. Eihän täällä pattereita tietenkään. Ne täytyy sinne saada sisään patterit. Mutta siinä koko komeus. Ja tuo korokeruuvi. Tää on kyllä semmoinen ruuvi, joka pitää heti laittaa tuonne pohjaan kiinni niin kauan kun se on vielä tallessa. Tuossa on muuten, tuohon tulee tuo korokeruuvi ja tuossa on sitten jos haluaa panna sen kattokiinnitykseen niin ylös alasin, niin tuossa on paikka millä se kiinnitetään kattoon. Laitetaan tuo korokeruuvi tuonne paikalleen. Ihan pohjaan asti vaan siellä. Se ei ole kenenkään tiellä ja ei se ole hukkaan. Tuohon muuten mä olin valmistautunut tämän kattokiinnitykseen sillä lailla, että mä hommasin tuollaisen kattokiinnitystelineen. Eli tulee kattoon näin päin kiinni ja tällä lailla se tulee kattoon kiinni sitten, kun se on tuolla paikallaan. Niin. Näinpäin mä nähdään varmaan tuossa kokonaan. Niin. Ylösalaisin kattoon ja softa saadaan pyöräytettyä ympäri tuolla, niin sitä voidaan sitten katsoa.